Kiitos runoista. Näitä runomaratonin runoja on tehty yli 30 vuotta. Eikö niin? 35 vuotta. On. Paljon on nähty ja paljon koettu, paljon kuultu tämän Suomen kansan mietteitä ja pohdintoja, tunteita, ajatuksia ja aistimuksia. Tässäkin taas kuultiin jotakin sellaista, mä nyt voisin erikseen vielä sanoa, että on Emman taika kova suoritus. Toivottavasti teet kirjan pian. Runous on ihmisen totisin ja täsmällisin ilmaisu itsestä. Voisi sanoa, että taidelajeista tanssi on sellainen, joka ilmaisee kenties eniten aistista ja tunteellista energiaa, mutta tanssista puuttuu ajatus jossakin määrin. Ei puhu. No hyvä on. Mä en sanon jossakin määrin. Mä voin sanoa sillä tavalla, että runoudessa hyvin usein se didaktinen osuus on hyvin suuri. Ja sen takia ehkä mä vähäsen sitä tanssia, kampeaisin aivan ensimmäisestä sieltä. Tai nostaisin runouden samaan voimaan. Runoudessa on kolme eri ulottuvuutta, jotka kaikki pitäisi saada yhteen. On aistinen, tunteellinen ja älyllinen. Viime aikoina musta tuntuu, että tämä älyllinen osuus on unohtunut ja sen takia ehkä muut taidemuodot alkaa päästä runouden niskan päälle. Minusta on vähän ongelmaa. Ihmiset jättää hyvin mielellään sanomatta sen, mikä heitä syvimmässä minuudessa, kaikkein ehdottomimmassa, salaisimmassa minässä tahtoisi itsensä ilmasta. Meillä on jopa niin, että mä väitän, että ihmisellä on ainutlaatuinen sana, nykykielellä voisi sanoa jopa salasana, joka ihmisen pitäisi pystyä runoudessa ilmaisemaan. Ja sillä hetkellä, kun se runossa saadaan tämä salasana esille, niin ollaan jo oikeastaan siinä, mikä ihmisen pitäisi löytää ja sen avulla aukaista kokonaan oma muistinsa, ilmaista itsensä. Nyt tällä kertaa tämä aihe oli todella vaikea. Me ollaan joskus aikaisemmin pidetty sellainen kilpailu kuin humoristisen runon kilpailu ja se oli avoin ammattilaisille. Valitettavasti täytyy todeta, että vaikkapa kilpailuun osallistui ihan huippuammattilaisia Suomen runouden parhaimmistoa, vaikea oli löytää mitään hauskaa. Mä en tiedä, mikä ihme siinä nyt sitten on. Nyt näistä runoista, mitä tänne tuli, niin tietysti se kaikkein hulluin ja hauskin tuli nuorilta osanottajilta. Mä en tiedä, millä tavalla ihmiset sitten oppii niin paljon osaamista ja kaikkea, että sieltä sitten se ilo ja kauhea energia katoaa. Semmoinen energia ja voima, mikä näillä nuorilla on, niin se on sinällään jo hullun hauska. Voidaan sanoa, että suurin ponnistus ihmiselämässä on se, että se säilyttäisi tämän nuoruutensa hullun, hauskan elämän ilon, sen mikä tulee sieltä kaikkein syvimmästä, sitten se salasana uskalletaan itselle sanoa ja muistaa elämän sellaisena kuin se on. Elämä sellaisena kuin se on. Se tarkoittaa sitä ehdottomasti, että elämä on oma, absoluuttisen oma. Ja tässä mielessä varmaan suomalainen on
jollakin tavalla absoluuttisen hullun hauskaa, koska meillä näitä omia omuuksia jatkuvasti ilmenee vähän joka puolella. Kummallisuuksia, joissa ihminen on löytänyt oman outoutensa ja uskaltaa sitä elää. Kerran tuolla Yhdysvalloissa pidin puhetta ja minulta kysyttiin sitten, että mistä mä tiedän näin paljon aivojen salaisuuksia. Mä sanoin sitten tälle, jos oli joku armeijan lääkäri, joka aivotutkimuksia teki, mä sanoin, että kaikki suomalaiset tietää nämä asiat, että me kuljetaan metsissä ja puut puhuu meille, kertoo meille olemisen salaisuuksia. Haluan vielä yhden asian tässä sanoa. Se on sellainen, että kaikki työ ja työ sinällään tuottaa ihmiselle vapautta. Ja kun ihminen jaksaa kirjoittaa ja kirjoittaa, niin se osaaminen synnyttää tästä itse sanan käytöstä ja taiteesta ja runoudesta helpon asian. Meidän on etsittävä vapautta kaikista niistä välineistä, joita me käytetään. Meidän on saatava ne itsellemme käyttöön. Ja sen jälkeen nautittava vapaudesta ja unohdettava kokonaan se osa. Tähän lopuksi semmoinen hullunhauska esimerkki taiteesta ja osaamisesta ja vapauden kaipuusta ja elämisen kaipuusta tulee yhdeltä kuvantekijältä, joka tuli ja sanoi mulle, että Risto, kaikki on ohi, osaan piirtää. Ja seuraavana päivänä tuli onnellisena ja sanoi, että Risto, viivani on jälleen alkanut elää. Ja hän näytti, piirsi. Hän oli kiinnittänyt kynän noin 30 kiloa painavan täyriporan kärkeä. Etsikää vapautta, etsikää osaamista ja osaamisen kautta vapautta. Ja olkaa elämässänne hullun hauskoja, täsmällisiä, älyttömiä ja viisaita. Kiitoksia.